sen Näy vielä. reijällä. Puska. Puska. Tolleen nyt reijältä. Nyt on reikä. 1. Kahtelo. Toinen. 3. Menevät crackille. 1 jäi. Toinen jäi. 3 jäi. Ei jäänyt. Makkaa tuossa aissa kiinni. 4 on reijällä. 4 on reijällä. Ei jäänyt. 3 on hengissä. 3 on hengissä. Menikö ne takas reijalle? Tuossa makkovat tuossa. 1 jäi. 1 on reijällä. Tulee ukkeli siun luokse. Tulee siun luokse. Vittu. 1 jäi. Ihan paska. Ukkeli tarvii apuja. Missä? Joo. Mä oon tässä. Kaikki. Roskisten takana, roskisten takana. Ukkeli pakita. Jäi. Hyvä. Me tuu reijalta. Kaikki jäi.